Tervetuloa Apteekkiliikkeen johtaminen opintojaksolle. Tämän opintojakson tavoitteena on ymmärtää apteekin toimintaa liikeyrityksenä sekä terveydenhuollon osana. Tämän lisäksi tarkoitus on saada työkaluja henkilöstöhallintoon, johtamiseen sekä asiakaspalvelun kehittämiseen apteekissa. Suomessa on 612 apteekkia ja 203 näiden apteekkien sivuapteekkia. Palvelupisteiden ja lääkekaappien lukumäärä on hieman yli 100. Lisäksi meillä on 2 yliopistojen omistamaa apteekkia, Itä-Suomen yliopiston apteekki ja Helsingin yliopiston apteekki, jolla on 16 sivuapteekkia ympäri Suomen. Apteekkiverkostomme on tiheä. Meillä on 1 apteekkitoimipiste 6700 asukasta kohti. Sairaala-apteekkeja meillä on 24 ja lääkekeskuksia 118. Terveyskeskusten lukumäärä on noin 160. Suomalaiset tekevät noin 60–70 miljoonaa apteekkikäyntiä vuodessa, eli asukasta kohden 12–14 käyntiä. Miten usein suomalaiset käyvät lääkärissä? Perusterveydenhuollon lääkärissä käyntejä on 6,8 miljoonaa vuodessa, muun ammattihenkilön luona käyntejä 16,8 miljoonaa vuodessa, yksityislääkärillä tai hammaslääkärillä käyntejä 10 miljoonaa vuodessa. Joka toinen apteekin asiakas ostaa itsehoitolääkettä, eli Suomessa tehdään 30–35 miljoonaa itsehoitokäyntiä vuodessa. Apteekkien asiakkaat. Apteekkien asiakkaista suurin osa on naisia, 72%, neljännes lapsiperheitä, hieman yli kolmannes yli 60-vuotiaita. Suomalaiset ovat apteekkiuskollisia, 43% väestöstä käyttää aina samaa apteekkia ja 46% väestöstä useimmiten samaa apteekkia. Suomessa apteekkitiheys on siis 1 apteekki 6700 asukasta kohti, kun se esimerkiksi Ruotsissa on 1 apteekki 7350 asukasta kohti. Suomalaiset apteekit ovat toimitusvarmoja. 98,5% resepteistä oli sellaisia, joissa lääke toimitettiin heti asiakkaan mukaan. Suomalaiset ovat tyytyväisiä apteekissa asiointiin. Tehdyn tutkimuksen mukaan 95% apteekin asiakkaista oli tyytyväisiä tuoreimpaan apteekkikäyntiin. Apteekkien henkilöstö. Suomalaisissa apteekeissa työskentelee noin 8400 henkilöä, joista 59% on saanut farmaseuttisen koulutuksen. Suurin henkilöryhmä ovat farmaseutit, joita suomalaisissa apteekeissa työskentelee noin 3600. Tilastotietoja apteekkareista. Apteekkarien keski-ikä on 55 vuotta ja naisia apteekkareista on noin 70%. Alle 39-vuotiaita apteekkareita on todella vähän, heidän osuutensa on noin 1%. Millainen on keskiarvoapteekki? Keskivertoapteekki on liikevaihdoltaan noin 3,7 miljoonaa euroa ja reseptuuri siinä on noin 83 000. Apteekkimaksua keskivertoapteekki maksaa noin 227 000 euroa, joka on 6,2% liikevaihdosta. Henkilökuntaa keskiarvoapteekissa on 11 apteekkarin mukaan luettuna ja myös osa-aikaiset työntekijät mukaan luettuna. Apteekin koolla on merkitystä talouden kannalta, taloudellisen tuloksen kannalta.
Alle 1 miljoonan euron liikevaihdon omaavassa apteekissa liikevoitto ennen veroja on noin 87 000 euroa, kun taas sitten yli 7,5 miljoonan euron liikevaihdon omaavassa apteekissa liikevoitto on noin 552 000 euroa. Apteekkien taloutta ovat heikentäneet viimeisen 20 vuoden aikana lukuisat muutokset, vaikkakin apteekkien taloudellinen tilanne on edelleen hyvä. Lääketaksan leikkaus vuonna 1998 ja lääkevaihtolain voimaantulo vuonna 2003 olivat apteekkien taloutta heikentäviä muutoksia. Samoin tukkuhintojen tarkistukset ja leikkaus vuosina 2004-2006 heikensivät apteekkien taloutta, samoin kuin nikotiinivalmisteiden siirtyminen päivittäistavarakauppoihin vuonna 2006. Lisäksi myös apteekkikohtaisten alennusten kielto vuonna 2006, viitehintajärjestelmän voimaantulo vuonna 2009 ja tukkuhintojen leikkaukset ja korvausten muutokset vuonna 2012 ovat apteekkien taloutta heikentäneitä muutoksia. Tässä lyhyt johdatus aiheeseen. Opintojakson toteutus menee siten, että tähän opintojaksoon kuuluu luentoja noin 30 tuntia ja sitten pakollisia harjoituksia, johon kuhunkin liittyy ennakkotehtävä. Lisäksi orientaatiotehtävä täytyy palauttaa Moodleen ja se on myös pakollinen. Luennot ovat maalis-toukokuun välisenä aikana. Meillä on useita hyviä vierailevia luennoitsijoita tulossa, joten luennolla kannattaa käydä. Luentoaikataulu on nähtävissä Moodlessa ja ensimmäinen luentokerta on viikolla 10 maanantaina 6.3. kello 9.15 eteenpäin. Tällöin meille on tulossa proviisori Susanna Ketonen Itä-Suomen yliopiston apteekista ja Päivi Harjunen Porokylän apteekista puhumaan opiskelijasta proviisoriksi aiheesta Susanna Ketonen ja henkilöstöjohtamisesta Päivi Harjunen. Orientaatiotehtävä löytyy Moodlesta ja sen viimeinen palautuspäivä on 18.3. Harjoitusten ajankohdat löytyvät myös Apteekkiliikkeen johtaminen opintojakson ohjelmasta, kuten myöskin sieltä Moodlesta kunkin harjoituksen kohdalta. Ja ennakkotehtävät todellakin liittyy kaikkiin näihin harjoituksiin ja ne täytyy joko palauttaa Moodleen tai sitten ottaa harjoitukseen mukaan ja käykää se katsomassa sieltä Moodlesta sitten, että milloin täytyy palauttaa vai täytyykö se ottaa mukaan siihen harjoitukseen. Muista, että ongelmatilanteita työyhteisössä harjoitukseen liittyvän ennakkotehtävän palautus on jo 14.3. Opintojaksosta on tentti 19.5. ja uusinta mahdollisuus kesäkuun yleisen kuulustelun yhteydessä. Opiskelun iloa kaikille!